sarjan 4. peli takana, Oulus TPS 5-3. Minkälainen peli oli? No, oli aika vaikea peli, että niin panostettiin alkuun. Ja meillä oli siinä eka erää 4-5 maalipaikkaa. Koska ilman muuta johtaa 3-4 maalilla ja ei saatu ja kaveri tuli hyvin peliin mukaan ja se pelasi hyvän pelin, että niin ollaan vedetty tosi tiukka kyllä 2 viikkoa tässä vähän pelienkin riskillä, että ollaan vedetty 600 metrin juoksuvetoja tuolla ja panostettu ehkä pidemmälle kuin just tähän hetkeen ja se kyllä rupesi näkyy mitä pidemmälle ottelu meni, että oltiin aika väsyneitä, mutta niin hyvät 2 pistettä saatiin taistelulla, mutta täytyy sanoa, että Tepsi pelasi kyllä hienon pelin, teki meille tosi vaikein tästä matsista. Ollaan tyytyväisiä 2 pisteeseen palautellaan ja vedetään ensi viikolla aika kevyt viikkoa, tullaan sitten viikon päästä kun ruotan, että